hommasin X-Padder-nimisen ohjelman, millä mä pystyn pelaamaan tällä Xboxin ohjaimella. Maksoi 7 €, mutta että voi määritellä nämä napit haluamakseen ja käyttää sitten tätä sitten missä tahansa pelissä, mikä ei tue sitä Xboxin ohjainta noin muuten. Katsotaas. Jäämme siis yöhön. Ja yöllähän tietysti tehdään jotain aivan muuta kuin nukutaan. You'll never amount to anything. You suck and now you're covered in trash. Jaha. No, onneksi ei vetänyt sentään tuota lättyyn, että... Vanavoja ohitetaan ja... Loser! Ei noin saa sanoa. Näin on aika paljon valvojia täällä koulussa kyllä. Tuin tosta netistä noita järjestyssääntöjä, että... Tää ei ole iso rikos, niinku olla niinku hiljaisuuden jälkeen niinku... Eikö ole mitään mielenkiintoista täällä? Mitä näillä kumilangoilla tekee? Nää on näitä kerättäviä, mitä joka pelissä on, ja jotkut ihmiset metsästää niinku saavutuksia. Ah, se alkaa 11, niin... Ulkona liikkumiskielto, joo. Eli pari minuutin kuluttua. Vanhoja tietokoneet. Niin täällä pystyy piileskelemään. What is that? Oh, se tulee takaisin. Tämä on varmaan huono hetki mainita, että mäkin olen ollut sisäoppilaitoksessa. Kyllä se punttaaminen vaan nuorison tapoihin kuuluu. No, odotetaan, että toi valvoja menee ohi ja sitten... Lähetään. Mikähän täällä on? Tuosta ei täällä päästä. Pelin... oppiminen pelaamaan ja myös sitten niinku näiden paikkojen oppiminen, niin meinasin jäädä kiinni muuten. Niin se on tärkeä osa peliä. Jaha. Jaha. Okei. Okei, mä ilmeisesti päädyin vähän väärään paikkaan. Se heitti jotain. Tuolla on jotain. Marmorin kuulija. Terveys on huonossa kunnossa. What have we here? All I need now is a bottle rocket and the plans will be all set. Mitenköhän tää ampuu? Pyörty. Aha. Heräs aamulla. Mitenköhän... Ah. Vähän liian iso tyyppi, kun se haetaan.
Astoi riitä. Ja karkuun. Opettaja sai sen ison tyypin kiinni. Jaha. Se oli niin väsynyt, niin se pyörtyi. 900 alkaa. Tunnit alkaa. Olenkohan tarvii... Voi myöhästyä. Kerrassa. Tää paljon mukavampi tällä ohjaimella kuin taideluokka. Mukavampi tällä kuin näppäimistörmällä. Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts. Aha, tää on tämmönen peli. Vallataan alaa. Tää on mun osani pahvista. Okei. Okay. Ha. Erinomainen suoritus. Ja opettajan kuva tietysti. You certainly captured my character, I think. Very talented. Siinä oli taidetuntia. Katsotaan mitä seuraavaksi saadaan aikaiseksi. Do you maybe want to go out sometime? Hi there. Jaha. I wish I could do something wild and exciting, like go to the big city with a boy. I was thinking of you when I got them. Oh, Jimmy, that's so nice of you. Lift alt oli. I got something to show you. Ah. No, söpö. Do you think anyone 25% lisää terveyttä saa, jos bussaat tyttöä. Tää on se syy, että minkä takia me miehet pussataan vaimojamme aina niinku aamulla. Lähetään töihin. No ei kaikki tykkää näköjään tästä tyypistä. Ai ai, valvoja sai kiinni. Saattaa tulla jälkistä. This is your only warning. Ei se ole minä. Mess up again. Ei, en mä ikinä tee sitä. Ah, mä menetin pommit, mutta en sitä, millä mä ammuin valvoja. Riitsa. No. Älä jää kiinni, on tämän opetus. Liikuntatunnille täytyy juosta. Joo, en varmana pysähdy, jos sulla on jotain kerrottavaa. Roskikseen olisi voinut. Ehkä isompien oppilainen kimppuun ei kannata käydä. Ja, ai. Mä oon sinne menossa! Oho. Mä oon myöhässä tunnilta, niin ne jahtaa mua. I can use that. All right, Wimps, it's time for some wrestling instruction.
mukava valmentaja. Physical contact between you and your opponent. Painia. Don't any of you enjoy it? So many years. Ah, sitä pitää pohjaa. My esteem fall any lower? Why am I such a doofus? That's what I like to see. Ei tää kyllä ihan painitunnilta vaikuta. I'm gonna die of embarrassment. Ah. Tää on vähän niinku tollasessa niinku tappelupelissä, että sulla on tämmönen, että tietyllä tavalla pitää hakata noita nappeja, niin... Mä oon niin hyvä näissä näin, että... Aha, 22 kertaa ja sitten pitää pohjassa. Tietysti se on lihavin oppilas, jota kiusataan. Kyllä noissa opettajissa on jotain vikaa selkeästi. Aha. Tää ohjaimella on huomattavasti mukavampaa kuin näppäimistöllä. Jaha, jonkun eväspanaari. Aha. No, ollaan vaikka tällainen sitten. Hakkasin tässä vääriä. Se olen minä. Aika komea poika. Kutiamisjauhetta. Mä tänään tietää erään rehtori, jolle vois tätä pistää. Oh, hi! Terve! I don't know what to say! Ups. Tyttöjen puhuhaneeseen. No. Ei tätä oikeastaan kyllä näppäimistöllä kannata pelata tällaista peliä. Ja. Täytyy jollekin tytölle antaa vaikka noin lahjaksi. Melkoinen nuorisorikollinen tää kyllä. Se on hirveän yleistä näissä peleissä, että kaikki irtotavara lähtee mukaan niin kysymättä, että onko niinku se sallittua. Tässä sentään niinku koulun järjestyssääntöjen mukaan tää on kiellettyä, eli parasta ettei jää kiinni kenellekään. Oppilaatkin saattaa jostain asioista vasikoida, mutta ei ihan kaikesta. No niin. Tyttöjen paita. No joo. Mielenkiintoisia juttuja. Täällä on, kaikilla on jotain niinku... Jotain vikaa kyllä näissä oppilaissakin ja opettajissa. Aika pahaa juttua jatkuvasti kuuluu. Or I'll kick your ass. You look stupid. Genuinely awful. You'll never hit me. You should have tried to headbutt me. That was pathetic, Jimmy. You think you're so tough. You're totally no. You totally suck, Jimmy. You'll never hit me. You'll never hit me. You shoot worse than me. Mä oon hirveen hyvä tässä. You'll never hit me. Why you have to shoot so hard? No. Itse sanoit. Vähän hävisin rahaa. Tämmönen... Try harder, little girl. See if you can escape. Ah, okei, okay, isojen poikien kerhotana. Siinä meni toinen päivä. Takaisin
kämpille tallentamaan. Siinä meni toinen päivä. Peli pahenee koko ajan.